Ollaan sovittu tähän tämmöinen restonomiväylään tutustumistilaisuus. Eli meillähän on semmoinen perinne ollut näissä Karelian väyläopinnoissa, että meillä on järjestetty infoja vuosittain ja sitten infojen jälkeen ollaan sitten järjestetty tämmöinen tutustumistilaisuus. Normaalistihan se on ollut sillä tavalla, että sitä on käyty siellä Kareliassa paikan päällä siellä koululla katsomassa niitä tiloja ja tutustumassa myöskin siihen opiskeluympäristöön ja korkeakouluun niin kuin paikan päällä, mutta nyt kun tämä koronatilanne vähän rajoittaa, niin sovittiin sitten, että pidetään tämäkin tilaisuus tällä tavalla Teamsillä. Eli nyt tässä on näkyvillä nämä meidän väyläopintojen sivut, vaulaopinnot.fi. Täältä löytyy siis se aiemmin olleen infon nauhoite. Ja tänne sitten sijoitetaan myöskin tämä tallenne, mikä tästä nyt tulee sitten. Mutta meillä on tuolla toisessa päässä nyt Kareliasta Opo, Tuula ja opiskelija Kati, jotka varmaan kerrotte sitten tarkemmin, että mihinkä tässä ollaan sitten lähtemässä, jos näihin väyläopintoihin lähtee. Eli ilmoittautumisaikahan on nyt tämän kevään aikana tuohon toukokuun loppuun saakka suunnilleen ja ensi syksynä ne opinnot alkaa, niin annetaan Tuulalle ja Katille puheenvuoro. Kiitos paljon. Joo, eli minä olen Moilasen Kati ja nyt meillä on semmoinen PowerPoint-esitys ja Katin kanssa sovittiin, meillä on nyt tuon kameran nyt pois, minä olen tälleen mustanaamioita tai sini, mikä on värittäin tämä maski, kun istua napotetaan vierekkäin, eli tuo luokan kone nyt, missä meidän piti olla, niin se ei nyt lähtenyt pelittämään, niin yritettävästi, niin otetaanpas otan tuosta tuon meidän PowerPointiin, niin siinä on vähän semmoisia asioita koottu, jotka kertoo sitten vähän tästä tarkemmin tästä koulutuksesta. Ja Katin kanssa ollaan sovittu, että Kati kertoo sitten nyt niin kuin ihan omakohtaisesti. Katilla on väyläreittiä opiskelemaan tulemisen kokemusta. Ja siitä tulee nyt ihan ensiluokan tietoa. Ja tuosta nyt, meillä on tuossa tuo PowerPoint-esitys, jossa näkyy nyt näitä tämmöisiä yleistietoja. 3,5 vuoden pakettihan tämä kaiken kaikkineen on, mutta jos väylän kautta tulee, niin sehän lyhenee sitten parhaimmillaan siihen 2,5 vuoteen. Mutta jos me tehdään niin, että Kati aloittaisi nyt sitten tämän oman osuutensa ja kysymyksiä esittäkää, olkaa aktiivisia, niin saadaan niitä vastauksia myöskin sitä kautta. Joo, kiitos Tuula. Joo, eli minä aloitin väyläopinnot 2017 ja nykyinen Kaisahan se minun houkutteli tähän väylään kahden muun mun luokkalaisen kanssa, eli mä kävin siellä Riveriassa niin matkailupuolen opinnot ja sitten ajattelin, että no miksi ei, että jos tämmöinen tilaisuus on tämän väylään lähteä, niin ilman muuta. Ja itse asiassa ensimmäinen vuosi, voisi sanoa, oli ehkä se kaikkein tiukin, koska siinä mentiin kumminkin ammattikoulun opintojen rinnalla. Mutta siis nämäkin ammattikoulun opinnot, niin eihän me oltu niin kuin oikeastaan läsnä juuri ollenkaan siellä Riveriassa enää. Et me oltiin niin kuin pääsääntöisesti täällä niin kuin läsnä ja tehtiin sitten muutamia niitä aineita, mitä vielä oli, niin sitten sinne ammattikoulun puolelle ja minä aloitin silloin ensimmäisen vuoden syksyllä sitten niin kuin ammattikouluun ne harjoittelut, jotka sitten niin kuin periaatteessa täydensivät sitten tässäkin, niin kuin, että minä kävin ensimmäisenä vuonna Kauppaneuskahvilassa kuukauden harjoittelupätkän ja sitten silloin kevätpuolella niin olin tuossa Kimmelin respassa ja sitten entisessä matkahuollossa ne kuukauden pätkät. Että
No, se ehkä tuntui silleen, että niihin harjoitteluihin olisi ehkä halunnut enemmänkin niin kuin sitä aikaa, mutta kaiken kaikkiaan niin minusta niin kuin sujuu tämä yhteistyö tai niin kuin tämä kahden koulun välillä risteily niin mutkitta, että siis suosittelen tosissaankin lämpimästi, kuka on vaan kiinnostunut, niin ihan ilman muuta, että on kyllä semmoinen tilaisuus ollut itselle, että me voisin kertoa vähän noista opintojen sisällöstä, mitä täällä restonomikoulussa sitten niin on. Eli no, matkailupalvelujen suunnittelua ja toteuttamista ja sitä markkinointia ja sitten sitä ravitsemuspuolta. Eli täällä ollaan kanssa sit keittiössä, että siihen kuuluu se anniskelu ja hygieniapassi sekä ensiavun peruskurssi. Ja sitten kieli- ja kansainvälisyys- ja yrittäjyysopintoja myös. No sitten on hirveästi näitä projekteja. Tuula haluaa sanoa. Nyt ei kuulu Tuula ääni. Tuula pitää lähemmäksi tulla. Vähän lähemmäksi. Kuuluko nyt? Huonosti kuuluu vieläkin. Sen pitää tulla varmaan ihan tähän kohille. Niin, ensimmäisenä vuonna niin opiskelija valitsee sitten neljästä vaihtoehdosta. Siellä on Saksa tai Venäjä ja kummastakin on perusteet ja jatko-opinnot. Eli sen mukaan, jos onko aikaisemmin opiskellut vai onko aloittelemassa jompaa kumpaa kieltä, niin perusteistahan sitä hyvin moni aloittaa. Eli niistä neljästä vaihtoehdosta hänen pitää opiskeluaikanansa sitten suorittaa kaksi näistä kursseista. Ja sitten muita kieliopintoja sitten sen lisäksi niin omien valintojen mukaan. Että noita kieliopintovaihtoehtojahan meillä on sitten tuolla valinnaisissa opinnoissa, niin on italian kieltä, espanjan kieltä ja sitten ranskan kieltä on mahdollisuus opiskella kanssa. Ja tässä opintokokonaisuudessa niin tietysti ruotsin virkamiesruotsi tulee suoritetuksi, kaksi kurssia ruotsista ja sitten kaksi kurssia englannista. Että tämmöiset on nämä kieliopinnot ja sitten tuossa tietysti kansainvälisyyteen sitten, kunhan tämä pandemia tästä hellittää, niin toivottavasti niistä on sitten myöskin tuonne maailmalle niin joko harjoittelemaan tai töihin tai näin, niin ja vaihtoon lähtö on myöskin mahdollista. Mitä verran tuosta noista kielistä tässä välissä? Kyllä. Itse olin siis ensimmäisenä vuonna tässä aikaa, että on sitten jatkosaksella eteenpäin, että on ihan nyt kiva. Ääni kuuluu vähän huono. Nyt minun pitää tässä olla tässä tietokannen äärellä näköjään ihan. Joo, eli itse valihin tämän Saksan perusteet ja sitten jatkosaksan. Että oli ihan kyllä kiva, että tällä iällä sitten vielä pystyi opiskelemaan noita muitakin kieliä kuin pelkästään ruotsia ja englantia. Ja no mennään eteenpäin. Eli sitten olisi näistä harjoittelusta, just joista vähän kerroinkin. Eli sitä perusharjoittelua olisi sitten sen ensimmäisen vuoden aikana, niin se 3 kuukautta. Niin kuin sanoinkin tuossa, että mulla oli 3 eri paikassa jaoteltu, että kuukauden pätkät, se ei kyllä kovin pitkä ollut. Ja sitten tämä syventävä harjoittelu on sitten 2 kuukautta ja tämä on silloin 3. vuonna. Että mulla nyt itsellä tämän pandemian takia just pitkitty tämä harjoittelu, että minä aloitan tuossa aprillipäivänä nyt sitten niin olen tuolla Vaakunassa kuukauden ja sitten siirrytään todennäköisesti Kimmeliin sisuustamaan niin sanotusti sitten, että siinä tulee nämä esimiestyötehtävät kyllä aika hyvin esille. Harjoittelut voi siis tehdä myös ulkomailla, mutta nyt tämä harmi pandemia nyt sotkee vähän kuvioita, että tänä keväänä ei ole mahdollista, mutta ensi syksy on vielä sitten kysymysmerkin alla. Ja saapi kysyä, hei siellä Ville, jos on paikalla, niin mitä jos vaan tulee mieleen jotain, niin ihan ehdottomasti niin pyyvä puheenvuoroa. Ja Jaroslavakin pääsi mukaan, niin on tuolla kanssa linjoilla. No niin.
Otetaan pikkusen tuota ääntä, yritetään saada suuremmalle tässä, niin jos se kuuluisi sitten paremmin. On. Joo, se onkin aika pieni. Kuuluuko nyt paremmin? Oikein hyvin. Hyvä, no niin. Sitten jatketaan. No, tässä on meidän otoksia, valokuvia. Tuossa taitaa olla ylhäällä vasemmalla, niin olisiko ensimmäisen vuoden tuolta Tallinnan reissulta. Minä itse siellä ollut mukana, oliko tämä nyt 3 päivän, muistako Tuula? Ja. Ei taas kuulu Tuula ääni. No, valitettavasti olen tämän koneen mikin kautta. Vähän lähemmäksi. Teidän pitää olla ihan siinä näköjään aivan niin. Eessä. Joo, sanokaa vaan, jos ei kuulu. Siis tammikuussa on Helsingissä matkamessut niin kuin normiaikana. Nyt tänä vuonnahan ne siirtyi toukokuulle. Ja me ei nyt osallistuta niihin muuta kuin tuolla etänä käydään. On käyty netin kautta tutustumassa, minkälaista tarjontaa siellä sitten on tuloissa. Ja normiaikana siis mennään Joensuusta heti suoraan tuonne Tallinnaan ja ollaan siellä niin kuin 2 päivän ajan. Ja sitten perjantai-päivä on niin kuin ollut se koulutuksen ja opiskelijoille esittelypäivä, niin sitten tulomatkaa ollaan se viimeinen päivä sitten tuolla Helsingissä matkamessuilla. Eli ihan tämmöinen opintomatka. Se ei ole mikään huvimatka, vaan opintomatka. Käydään tutustumassa erilaisiin historiallisiin kohteisiin ja yrityksiin ja opiskelijoilla on tehtävät siellä, niin semmoinen on se ensimmäisen vuoden ulkomaanmatka, kun niitä periaatteessa pyrittäisiin. Normaali aikana on joka vuosi yksi ulkomaanmatka myöskin. Onko tuo, jos kysäisen tässä välissä, niin onko se syys- vai kevätpuolella teillä ollut tuo reissu yleensä? No, se ensimmäisen vuoden reissu on tammikuussa. Se on siihen matkamessu-aikaan. Se on suurin piirtein puolivälissä tammikuuta se matkamessujen ajankohta, niin siihen passataan sitten se reissu. Ensimmäinen vuosi siis tammikuussa on se opinto. Joo, eli siis toisin sanoa, että jos vuoden väyläopintoja suorittaa, niin sitten se sattuu siihen kevätpuolelle, mutta jos tekee puolen vuoden väyläopinnot, niin silloin ei vielä sille ajalle satu tuo reissu normivuotena. Kyllä. Joo, ja sitten toisena vuotena on sitten tuo Pietarin reissu, ja on tänä vuotena Berliini, jota sitten suunnitellaan alusta loppuun tätä matkaa, että ravintolat ja kaikki nähtävyydet, niin erittäin mielenkiintoisia reissuja. No sitten siellä on Poliin maisemista, eli tämmöinen suunniteltu päivähän siellä meillä oli, ja oli oikein mukava kyllä, että niin kuin aikataulutukset ja ruuat ja kaikki suunniteltiin siis itse, ja vietettiin päivä sitten Poliin maisemissa. Sen alhaalla näkyy se kuvia, mitä ollaan tuolla keittiöpuolella tehty, että siellä oli semmoisia projekteja välillä meillä, että niin kuin, että tuolla joku maa ja tehtiin sitten mukaan ruokaa. Oikein mukava, tykkäsin. No sitten vähän kertoisin näistä, että mitä me sitten osaamme, kun meistä tulee valmiita restonomia. Eli no, tuotteista markkinoida matkailupalveluja ja sitten suunnitella näitä palveluliiketoimintaa ja työskennellä luontavasti erilaisten asiakasryhmien kanssa ja luoda houkuttelevia matkailupalvelutuotteita. Eli siis suurimmassa osaksi nämä on niin kuin esimiestöitä. No niin, oman yritys. Kuka vaan on kiinnostunut perustamaan oman yrityksen, niin siihen on sitten kaikki mahdollisuudet niin tämän tutkinnon jälkeen kyllä. Tässä taitaa olla sitten, onkohan tämä nyt ensimmäisen vuoden työharjoittelu, on joku on Espanjan auringon alle päässyt onnellinen, niin sieltä näitä kuvia.
No sitten mitä tulee näihin projekteihin, eli siis me ollaan hirveän paljon niin kuin työskennelty eri yritysten ja organisaatioiden kanssa. Eli tässä just siinä pandemian korvilla silloin, kun tämä alkoi, niin oltiin tuossa ampumahiihdon MM-kilpailussa järjestämässä niitä. Olihan se pari, mutta niin, kyllä. Me jätettiin siinä portilla, häädettiin, että no niin, näitä kisoja ei sitten järjestettykään, että ne ei päässyt oikein kunnolla edes alkuun meidän osalta, että kyllähän totta kai siis kilpailijat siellä kilpaili, mutta yleisö ja muu väki sitten jouduttiin poikattiin. Ja no sitten on nämä Ilosan Rokin tapahtumissa ollut porukkaa järjestämässä ja suunnittelemassa ja sitten nämä ulkoilupäivän suunnittelut. Että myöskin ollaan nyt sitten just tuonne Kolille suunniteltu se päivä ja tuossa tulee sitten eessä päin, niin suunniteltiin toisena vuonna niin ekaluokkalaisille sitten tämmöinen syksyllä tämmöinen ulkoilupäivä, että siellä oli ruuat ja kaikkea niin kuin semmoista leikkiä ja kilpailuita ja muuta, että oli oikein mukava sekin tapahtuma. Ja mitäs mulla nyt sitten tulee? Muuta, niin noin matkamessusuunnittelut ja sitten toteutusryhmälle, että just niin kuin sanoin tuossa, että se esimerkiksi kolmantena vuonna se Berliinin reissu, joka oli sidoksissa tähän matkamessuun, niin että se niin kuin suunniteltiin omissa pienissä ryhmissä, että niin kuin kuka tekee ja mitä tekee ja missä ruokaillaan ja mitä käydään katsomassa sitten siellä nähtävyyksiä Berliinissä ja näin, että sekin oli omalla tavallaan ihan mukavaa ja haastavaa, että sitten saatiin kaikki niin kuin onnistumaan, että ei se niin kuin ole vaan, että sä suunnittelet, mutta että se käytännössä vielä sitten onnistuu ja toteutuukin, niin sehän se sitten on niin kuin semmoinen iso juttu. Et siitä niin kuin tämmöisistä justiinsa niin tulee semmoisia onnistumisen tunteita kyllä. No tässä justiinsa siitä meidän järjestämästä ulkoilupäivästä ja siellä taitaa olla Koliltakin muutama otos vielä ja keittiöstä, että meillä oli tämmöinen, me jaettiin nämä ekaluokkalaiset pieniin ryhmiin ja sitten hyö sai kiertää tuolla keskusta-alueella semmoisissa, keksittiin semmoisia pisteitä aina, että missä piti tehdä, siellä oli vähän niin kuin, että semmoista kisamielistä ja pisteiden keruuta, että sitten siinä lopussa niin kokoonnuttiin tuonne Ilosaareen ja siellä oli sitten palkintojen jakoa tälle ryhmälle, kuka nyt oli paras sitten, että kyllä hyökin ainakin suurin osa tykkäsi kyllä tosi paljon, että oli kyllä ihan tosi mukava päivä. No tässä on näistä työtehtävistä, että siellä on ammattinimikkeitä, niin markkinoinnin assistenttia, ohjelmapalvelujen tuottaja, vuoropäällikköä, sitten näissä ei ollut no, niin myöhemmin, niin että jos on niin kuin opiskellut sitten pitempiaikaisesti, niin sitten on mahdollisuus, pitkä työkokemus takana, niin sitten on mahdollisuus näihin kongressipäällikön hommiin esimerkiksi. Haluatko siellä sitä? Kerrotaan siihen. No niin. Kuuluuko se nyt ääni, jos Kyllä, kuuluu, kun puhut siinä eessä, niin hyvin kuuluu. Ja tosiaan, kun ei voi tässä nyt headsetin käyttää, niin tässä on nyt läppärin armoilla ahottelut tästä. Tuo Y-Akatemia on sellainen niin kuin lisää tai semmoinen vaihtoehto tuohon opiskelujen loppuvaiheen suorittamiseen. Siellä ensimmäinen vuosi kokonaisuudessaan ja sitten toisen vuoden syksy opiskellaan täällä ihan normaalisti tässä ryhmän mukana ja sitten syksyllä on se Y-Akatemian esittely ja hakeminen sinne. Se Y-Akatemia koostuu meidän Karelian opiskelijoista, eri alojen opiskelijoista ja semmoinen vähän yli 20 opiskelijaa on siinä ryhmässänsä. Heidän se sijaintipaikka on tuolla Tiedepuistolla ja nuo opinnot jatkuvat sitten tuossa toisen vuoden tammikuusta eteenpäin siellä ja se on semmoista osuuskuntatoimintaa, he harjoittelevat sitä tavallaan sitä oman yrityksen pyörittämistä ja siinä sivussa opiskelevat
erilaisia teoria-asioita, heillä on luentoja ja erilaisia suunnitteluja, toteuttamistehtäviä ja kirjatenttejä ja sen sellaisia, niin sitten loppuajan suorittavat pääosin siellä, paitsi nuo kielet, ruotsit ja englannit, tulee matkailun sanasta sitten niin täällä opiskeltavaksi, mutta muuten sitten se opintokuvio jatkuu sitten siitä 1,5 vuotta siitä eteenpäin, niin tuolla ja 3,5 vuodessa heidänkin pitäisi valmistua. Ja sitten tuossa on vielä lopuksi tässä vielä niin myöskin tätä ylenemismahdollisuutta, niin kun tämä tutkinto on suoritettu ja on 3 vuotta työkokemusta kertynyt näissä alan tehtävissä, niin sitten voi hakea ammatillisen opettajan koulutukseen tai ylempään ammattikorkeakoulututkintoon opiskelemaan. Siellä on 60 opintopisteen suorituspaketti sitten mahdollista niin täydentää sitä koulutustaan sillä tavalla. Tässä nyt ihan näistä työtehtävistä. Haluatko Kati sanoa vielä jotain? No sen verran. Tässä nyt on tuo hakuaika, mutta tämä ei ole sitten se. Tämä ei ole nyt tämän itse väylän kautta, jos haetaan sen väylän. Hakuaika oli sinne 28.5.2021. Mitä minä vielä kertoisin? No minä kertoisin sen verran, että siis minä suosittelen oikeasti tosi lämpimästi, että tarttuisiin mahdollisuuteen. Ei ole mikään tehtävä, niin sitä ehkä voidaan suorittaa. Ja sitten kun miettii sitä, että miten täällä on niin kuin lepsu ja mukavaa, että niin kuin totta kai sun pitää töitä tehdä ja opiskella, että sinä itse vastaat periaatteessa opintojen etenemisestä kyllä aika pitkälle. No, mulla itsellä nyt tällä hetkellä on se tilanne, että mulla vähän meni tuossa niin kuin vuosi omien henkilökohtaisten asioiden takia nyt opiskelut vähän mehtään, mutta sitäkin kahta kauheammin on nyt kirinyt, että se syventävä harjoittelu ja opinnäytetyö olisi nyt tässä, niin tämä olisi siltä osin taputeltu, niin että siis mahdollisuuksia on, niin kuin, että kun eihän nyt koskaan voi tietää, että mitä elämässä tapahtuu, niin, niin kuin ei ole sinänsä, niin kuin, että olisi kiveä hakattu, että niin kuin ihan hirveä uraakka olisi sitten, mutta ihan ehdottomasti suosittelen, kuka vaan on kiinnostunut, niin lähtemään tälle polulla, että kyllä tuossa itselläkin on jo niinku useamman verran niinku ajatuksia, että mihinkä sitten nyt työtehtäviin pääsisikään tulevaisuudessa, mutta jotenkin niinku, vaikka on työhistoriikki takana, mutta olen tosi niinku ylpeä jo tässä vaiheessa itsestäni, että olen saanut nämä ammattikorkeakouluopinnot niinku kohta taputeltua, niin semmoista. Kiitos Kati, mä täältä kuittaan, että oli tosi innostavaa ja kannustava puheenvuoro. Hyvä. Kiitos. Kiitos ja kiitos on kuuluu sinulle edelleenkin, Kaisa. Että kiitos vaan, kun takapuolelle potkasit silloin. Niin, tosiaan oli mukava kuulla, mutta just meinasinkin kysyä sitä, että joko sinä olet pohtinut, että mitäkäs tämä sitten seuraavaksi, mikä se homma olisi, mikä sinua kiinnostaisi opintojen jälkeen. No siis minua kiinnostaa hirveän paljon kumminkin niin jostain kumman syystä niin tuo markkinointi ja projektityöt, että siis niin kuin, no nyt, minä siis aikaisemminhan me on joskus ollut vuonna Kivi ja Keppi Kimmelissä jo töissä, ja minähän nyt siellä siis tein tuon sen ensimmäisen vuoden harjoittelun siinä Respassa, ja nyt minä lähden siis takaisin Kimmeliin nyt tätä syventävää harjoittelua suorittamaan, että kyllähän minä jostain kumman syystä sitä jalakka sinne oivalliin kyllä haluan, että näin. Periksi ei anneta. Hyvä, hyvä. Hei, olisiko siellä Villellä kysymyksiä, mitään semmoista, mitä haluaisit tietää, tai Jaroslavalla, että nyt olisi oivallinen tilaisuus? No minä tähän väliin sanon hätäpäissäni, että Ville ja Jaroslava saattaa esittää saman kysymyksen. Eli tähän nauhoitteeseen tallennuksenkin voisi laittaa nyt ne hakuajat, että miten tämän kevään haut etenee ja valinnat, niin sitten jos pätkästäänkin ja vapaasti keskustellaan lopussa, mutta eikö vaan?
No totta, että jos tosiaan tämä nauhoitus nyt kohta pätkästään, niin oikeastaan pitäisikö tässä vaiheessa niin kuin kertoa näistä ihan muutama vielä asia näistä käytännöistä muistakin kuin siitä hakuajasta. Eli mitä se tarkoittaa ylipäätään se väyläopiskelijana oleminen, niin sehän tarkoittaa siis, että niin pitkään kun näitä väyläopintoja tehdään, niin te pysytte edelleenkin riveriä opiskelijoina, että se kannattaa muistaa, että tämmöiset niin kuin opintotukiasiat ja tällaiset ruoka, ilmanen lounas ja tällaiset niin kuin etuisuudet, terveydenhoitajan palvelut ja vastaavat, ne säilyy niin kuin ennallaan, miten ne tällä hetkellä on ollut. Eli teille kuuluu edelleenkin se ilmanen lounas ja toki voi käydä siellä omalla koululla vaikkapa Niskalassa syömässä. Tai sitten toinen tapa on, että jos esimerkiksi on sitten sitä lähiopetusta vaikka siellä Wärtsilässä, niin siinä on se Peltolan kampus on lähellä, siellä voi käydä syömässä. Tai sitten on myöskin sovittu, että jos haluaa syödä sen muun ryhmän kanssa siellä Karelian ruokalassa, niin silloinhan se lounaan joutuu ostamaan, mutta sitten voi laskuttaa sen ruokakorvauksen niin kuin Riverialta jälkikäteen, että semmoinenkin tapa on niin kuin mahdollinen. Mutta se kannattaa muistaa, että niinku tavallaan opiskelijana pysyy niin pitkään kuitenkin Riveriässä, kunnes täältä valmistuu ja väyläopinnot on tehty. Ja käytännössähän se sitten tarkoittaa sitä myöskin, että siinä vaiheessa kun väyläopintoihin mennään, niin kuitenkin pitää saada ne Karelian tunnukset, että pääsee niinku kaikkiin Karelian järjestelmiin, niin siinä kohtaa teidät sitten ikään kuin kirjataan Karelian avoimen ammattikorkeakoulun opiskelijaksi. Eli sitä kautta niin kuin tavallaan ne tunnukset tulee. Et sillä nyt oikeastaan mistään muussa on hirveästi merkitystä kuin siinä, että tavallaan niin kuin listaudutaan sinne Karelia, että ei se niin kuin siellä teidän varmaan siellä ryhmässä näy millään tavalla. Haluatteko te Kati ja Tuula siitä jotain sanoa, että vaikka siellä ollaan väyläopiskelijana, niin se tuskin mitenkään muuten tulee esille kuin se, että siellä ollaan vaan. Joo, tosiaan niin joo, meitä oli kolme, jotka lähti silloin niin tähän väyläopiskeluun ja varmaan ehkä jokainen meistä mietitti, että ollaankohan me nyt mustat lampaat tällä luokassa, mutta ei todellakaan. Eli mä otin ihan alusta lähtien niin sitä samaa ryhmää kuin kuka tahansa muukin opiskelija täällä. Niin kuin sanoin jo tuossa alussa, että mehän oltiin läsnä, voi sanoa, niin kuin 100% täällä niin kuin Wärtsilässä. Että eihän me oltu yhtään päivää enää niin kuin Riveriassa tai käyty niin kuin siellä niin kuin tunneilla. Että ainut mitä me tehtiin, niin tehtiin niitä paketteja. En nyt muista tarkalleen, mitä aineita oli, mutta joka tapauksessa, että ne oli kyllä niin kuin tosi hyvin minun mielestä niin kuin tämä koulujen välinen niin kuin homma niin toimi kyllä niin kuin tosi hyvin ja et siis silleen, että kun ja meitä kannustettiin just siinä, että niin kuin tähän väylään, niin ei siis missään vaiheessa tullut semmoinen olo, että asioita ongelmia ollut niin kuin sen suhteen. Ja tuosta just mitä sanoit, niin me käyttiin se ensimmäisenä vuonna, niin kerettiin kipaasta niin tuossa Peltolassa syömässä. Siellä me saatiin just se, niin kuin se ilmainen ruoka sillä sen ensimmäisen vuoden aikana. Että joo, ei mitään hataa siinä, että niin kuin jollain tavalla pitäisi miettiä sitä, että jotta niin kuin olisi jotenkin niin kuin ulkopuolinen tai jotain, niin ei. Semmoista kuvaa ei jäänyt kyllä kellään meistä. Joo. Opettajien puolelta korostetaan sitä, että te olette. Taas tulla lähemmäksi mikkiä. Oi väin. Täällä on parempi, että Kati puhuu vaan. siis meidän opettajien puolelta, niin oikeastaan opettajista ei välttämättä kaikki edes tiedostanut, että on täällä opiskelijoita ja minä ainakin omasta puolestani, niin pidin heitä ryhmänä, että myös opiskelijaryhmälle sitten sanonut sitä, että nyt tämä opiskelija on väyläopiskelija, koska no nimilistasta se sitten saattoi näkyä, kun oli alkuun niin kuin ihan sen vuoksi, että siellä oli joitakin semmoisia käytännön juttuja, minkä takia piti niin kuin itsekin pitää mielessä, ketkä on väyläopiskelijoita ja ketkä on sitten niin kuin tutkinto-opiskelijoita, mutta muuten niin ihan itse ainakin korostan ihan ensimmäisenä päivänä jo, että kaikki yhtä samaa ryhmää ja sillä tavalla
toinen toista tukien ja hyvin erilaisilla taustoilla, kun on tultu, niin sitten sitä tukea tarvii varmasti erilaista, on kysyttävää ja muuta, niin olette niin kuin yhtenäinen ryhmä koko ajan, että ei erotella millään tavalla sitä, että tuon ainoa tuo ruokailujuttu on nyt ehkä se, mikä siellä arjessa sitten tulee vähän erilaiseksi, mutta nyt sitten tässä on meidän väyläopiskelijat, on aika monet on ollut, mun käsitekseni viime syksynäkin, niin taisivat osin käydä siellä, kävivätkö Peltolassa ja sitten osin tuossa tässä ravintolavireessä, joka on tässä Wärtsilä-kampuksella tämä opiskelijaravintola. Kyllä, että se ollaan kanssa sovittu, että jos haluaa syödä se oman ryhmän kanssa siellä ikään kuin Kareliassa, niin sit voi sitä ruokakorvausta hakea jäljestä käsin. Mutta niin näytän vielä tuosta ilmoittautumisesta, kun Kaisa siitä kyseli, niin tämä väyläopinnot.fi-sivullahan se on kerrottu, se on täällä ylhäällä on tämä ilmoittautuminen. Eli niin kuin omalta opolta olette saaneetkin jo lisää tietoa, eli Kaisan kanssa sitä hommaa eteenpäin mennään. Täällä on tämä lomake, tämä ilmoittautumislomake. Ja tämän näköinen se lomake on, eli sinne täytetään nämä omat tiedot ja sitten tähän on niin kuin mahdollista ilmoittautua joko tämmöisiin yksittäisiin opintojaksoihin, eli jos haluaa vaan tehdä vaikka jonkun opintojakson valita sieltä tarjonnasta, niin pystyy sitten niihin ilmoittautumaan. Tai sitten, että jos on vuoden tai puolen vuoden väyläopintoihin, niin sitten merkataan se tänne. Ja voi toki niin kuin tehdä siis niin kuin sekä että nyt jos jo haluaisi niin kuin tässä vaiheessa jotain opintoja tehdä, niin tuollahan on esimerkiksi tuolla kesäajan tarjonnoissa on jo sitä englannin ja ruotsin opintoihin valmentavaa opintoa, mitä Karelia tarjoaa. Eli sitä Svensklinikkiä ja English Refresheria, että jos tuntuu siltä, että kieliopinnot on semmoinen, että minkä kanssa voi olla sitten isompi työ niissä ammattikorkeakouluopinnoissa, niin pystyy vaikka sitä preppausta tekemään jo kesän aikanakin, että jos haluaa niitä jo tehdä kesällä, niin tänne voi sitten niitä esimerkiksi valita ja sitten kirjoittaa tänne sen puolen vuoden väyläopinnot tai vuoden, mitä nyt sitten sovittekin siellä niissä HOX-keskusteluissa. Että tällä samalla lomakkeella voi niin kuin ilmoittautua vaikka niihin molempiin. Ja sitten päivämäärät ja nimet tänne ja sittenhän se tuo Kaisa laittaa sitä eteenpäin menemään sitä lomaketta. Eli täällä olisi se lomake. Ja sitten tosissaan, kun se lomake lähtee, niin se menee tuonne avoimen ammattikorkeakoulun sähköpostiosoitteeseen. Ja sieltä sitten tosiaan tehdään teille ne tunnukset sinne Kareliaan, että pääsee sitten niille kursseille kiinni. Ja jos siellä on jotain vaikka verkko-opintoja tai muuta, niin semmoisiin opintoihin kiinni. Ja sitten sinne kertyy ne opintosuoritukset myöskin sinne Karelian rekisteriin. Ja tässä sivulla on vielä vähän kerrottu, että mitä ne opinnot vaatii. Eli omaa ajankäytönhallintaahan se vaatii ja tämmöistä itsenäistä työskentelytaitoa ja sitoutumista opintoihin. Ja tosiaan ilmaisia on nämä opinnot Riveria-opiskelijoille ja tehdään sen Karelian ryhmän mukaisesti, tutkintotavoitteiden mukaisesti, ihan niin kuin ne ikään kuin ne Karelia-yhteishaun kauttakin hakeneet opiskelijat ja osallistuttaa sitten tosissaan tälle virallisesti avoimen ammattikorkeakoulun opiskelijana niihin, mutta siis käytännössähän se ei teille hirveästi missään siellä näy. Ja sinne semmoiseen PEPP-järjestelmään ne suoritukset sieltä kertyy ja sieltä sitten voi myöskin kysellä sitten niitä opintorekisteriotteita sen mukaan, kun tarve vaatii ja niitä määräajoin meille kyllä toimitetaankin. Ja tosiaan 28. päivä toukokuuta oli se ilmoittautumisajankohta niin kuin tähän puolen vuoden väylään, että mä voisin näyttää tietysti vielä senkin sen kesän ajan tarjonnan, kun siinä, että jos joku sattuisi kiinnostumaan vaikka niihin kieliopintoihin, niin niihin pitää ilmoittautua 30. huhtikuuta mennessä ja täältä löytyy sitten esimerkiksi nämä valmentavat kieliopinnot, mistä äsken sanoin ja täällä on myöskin tätä hygienia ja anniskelupassia, mutta näähän taitaa jo sitten teillä ehkä ollakin tätä muuta tarjontaa, että nämä on eri alojen opiskelijoille kaikille
riverialaisille tarjolla. Olisiko tässä semmoinen yhteinen osuus, vai vieläkö tulisi ottaa semmoista mieleen? Mitä olisi hyvä puhua vielä? No ehkä voisi sanoa noista esimerkiksi noista kesäopinnoista ja näistä, mitä tänne niin sanotusti avoimen ammattikorkeakoulun kautta tulee suoritetuksi, nehän siirretään sitten tähän tutkinto-opiskelijastatuksen, kun saatte sitten aikanaan niin sinne rekisteriin, ja kun meillä on semmoiset täydentävän osaamisen opinnot, semmoinen otsikko, niin sen allehan ne tulee, että opinnot lähtee ihan siitä ensimmäisestä opintojakson suorituksesta niin kuin kertymään, että se on ihan kaikki on hyödyksi, minkä vaan tekee ja missä vaiheessa aloittaa.